Moi! Minä olen Aki. Tässä videossa vaihdamme moottoriöljyt henkilöautoon. Ja ruvetaan katsoa, miten se operaatio etenee. Ja moottoriöljyn vaihtoa varten tarvitset vähintäänkin seuraavia työkaluja ja tarvikkeita. Tärkeimpänä tietenkin moottoriöljy, eli uutta moottoriöljyä, tarvitsemasi määrä, tarvitsemasi laatua. Ja autoosi sopivan moottoriöljyn löydät usein öljyn valmistajien nettisivuja selailemalla. Lisäksi tarvitset autoosi sopivan uuden moottoriöljyn suodattimen. Ja työkaluina tarvitset öljypropun avaukseen sopivan työkalun. Ja lisäksi voit tarvita öljyn suodattimen avaukseen sopivan erikoistyökalun. Sitten tarvitset näitä kumijutskia suojaamaan käsiäsi vialta. Ja tietenkin öljyn laskua varten jäteöljyastia, johon moottoriöljy lasketaan, ja yleensä tarvitset myös tyhjän muovikanisterin, johon jäteöljyt tipataan ja jäteöljyt viedään sitten oikeaan paikkaan. Ja nythän mä vasta hokasin, että moottoriöljyhän tulee paremmin ulos, kun auton moottori on lämmin. Joten jos mahdollista, niin suorita moottoriöljyn vaihto silloin, kun auton moottori on vielä hiukan lämmin, eli esimerkiksi koeajon tai koekäytön jälkeen. Ja öljynvaihtotyöhön aloitetaan tietenkin avaamalla ensin konepelti. Näin. Huomioi, että nykyaikaisen henkilöauton öljynvaihtotyö vaatii yleensä auton keulapään tunkkaamista ja tukemista ylös sekä pohjamuovien irroitusta öljynvaihtotyön ajaksi. Ja ennen kuin me ruvetaan avaamaan auton öljyproppua ja päästetään vanhat öljyt pois, niin meidän pitää tarkasti asetella tämä öljynlaskuastia sen öljypropun alapuolelle. Kas näin. Ennen kuin me aletaan avaamaan öljyproppua, niin meidän kannattaa vetää käteen nämä kumijutskat. No niin, nyt olemme täällä auton alla. Täällä on meidän öljyproppu. Ja tässä on meidän öljynlaskuastia. Eli otamme öljyproppuun sopivan avaimen, väännämme öljypropun auki samaan suuntaan kuin esimerkiksi limsapullon korkki aukeaa auki suuntaan. Sitten vedämme öljynlaskuastian alle ja päästämme tuon propun kokonaan irti ja laskemme öljyt astiaan. Öljyproppua tosiaan väännetään auki noin, niin että se lähtee aukeamaan. Vedämme astian alle ja pyörittelemme propun pois. Noin. Nyt meillä on öljyiset kädet ja öljyinen proppu kädessä. Tämän jälkeen otamme paperia ja putsailemme propun puhtaaksi ja annamme öljyn valua astiaan.
Sillä aikaa, kun meidän moottoriöljyt valuvat öljynlaskuastiaan, kannattaa öljyproppu putsailla huolellisesti. Myös öljypropun juuressa oleva tiivisterengas tulisi uusia jokaisen öljynvaihdon yhteydessä. Siinä vaiheessa, kun suurin osa öljystä on valunut meidän öljynlaskuastiaan ja öljy tulee propun reiästä enää tippasemalla tai hyvin ohuena norona, voidaan öljyproppu ruuvata takaisin paikalleen. Pultin tai öljypropun ruuvaaminen paikoilleen aloittaa aina käsipelillä, jotta pultti lähtee varmasti oikealle kierteelle. Ennen kuin öljylaskuastia poistetaan öljypohjan alta, kannattaa ylimääräiset tipat öljypohjasta poistaa paperilla. Jonka jälkeen öljyproppu voidaan kiristää tuolla samalla ja tutulla öljyproppuun sopivalla työkalulla. Kiristyksessä käytetään kohtuullista voimaa. Sitä proppua ei väännetä naama punaisena, vaan kohtuullisesti niin, että se pysyy paikallaan eikä visuaalisia öljyvuotoja näy. Seuraavaksi voimmekin siirtyä öljyn suodattimen vaihtoon. Ja tässä kyseisessä autossa öljyn suodatin sijaitsee täällä moottoritilassa täällä sinisenä näkyvänä palikkana. Ja tuo aiemmin auton alla ollut öljynlaskuastia tulee siirtää tuon öljyn suurin piirtein tuon öljyn suodattimen kohdalle, jotta mahdollisesti valuva öljy ei mene maahan asti. Öljynsuodatin avataan pyörittämällä sitä vastapäivään. Ja joskus, jos öljynsuodatin on tiukka, sen avaamiseen voidaan joutua käyttämään tämmöistä erikoistyökalua, johon sitten avaimella saadaan lisää vääntövoimaa. Ja sitten loput pyöritellään käsin. Ennen kuin asennat uutta suodatinta, kannattaa sen rakennetta verrata vanhaan juuri irroitettuun öljynsuodattimeen. Ulkoisella koolla ei ole tässä tapauksessa niinkään merkitystä, vaan tärkeintä on, että tämä musta tiivistepinta on juuri samankokoinen. Uuden öljynsuodattimemme tiivistepinta tulee voidella moottoriöljyllä ennen asennusta. Tämän jälkeen uusi suodatin ruuvataan paikoilleen niin, että suodatinta kiristetään käsivoimin noin 3/4 kierrosta sen jälkeen, kun tiivistepinta kohtaa moottorissamme olevan metallipinnan. Ja käsivoimin kiristys riittää aina, koskaan ei tulisi käyttää vääntövarsia eikä mitään työkaluja asennuksen aikana. Kun uusi moottoriöljyn suodatin on paikoillaan, voidaan moottoriin alkaa kaataa uutta moottoriöljyä. Autosi tarvitsema moottoriöljyn määrä löytyy yleensä auton käyttöohjekirjasta tai öljynvalmistajien nettisivuja selaamalla. Kun moottoriöljyn määrä mittatikussa saavuttaa maksimiarvon, voidaan moottoria koekäyttää noin 10 sekunnin ajan.
Koe käyttämisen jälkeen tarkastetaan öljyn suodattimen ympäristö sekä myöskin öljypropun ympäristö mahdollisten vuotojen varalta. Nyt automme konepenti voidaan sulkea ja voidaan alkaa suorittaa viimeisiä toimenpiteitä. Vanha öljyn suodatin hävitetään siten, että sitä valutetaan esimerkiksi ritilän päällä öljynlaskuastiaamme vähintäänkin vuorokauden ajan. Tämän jälkeen se voidaan hävittää metallijätteen. Kaada sitten syntyneet jäteöljyt hyvin merkittyyn muoviastiaan. Ja muoviastian voit sitten kierrättää viemällä sen lähimpään kierrätyskeskukseen. Muista merkitä autosi huoltokirjaan juuri suorittamasi öljynvaihtohuolto. Toivottavasti tästä videosta oli sinulle hyötyä. Pidetään hanskat kädessä ja työkalut tallessa. Ja minä toivotan sinulle turvallista matkaa.